No niin, ja nyt pateesi tämmöstä Postal 2 tässä vykyyttelevi, no niin. Mä oon vaikka kuinka monesti tää koitin kuvata, mutta sitten se OPS ei toiminut, mutta nyt se toimi pelilakiitta. No ei se hirveenä, mutta nyt pystyy ainakin pellamo ja sitten on. Sitten on nyt edes vähän parempi miikki kuin Erkkilä vökeeli ja sitten on tuossa ajaa asti, että vaikka 20 minuuttia ja mitä tätä löytyy, täällä on laapiota ja kaikkea, mitä täällä on. No niin, ja nyt sitten tässä pitäisi niinku käydä tämmösiä, ota kunhan minä löysin. Oho, voi Seppo, ei minun pitää nyt tuota savuutta. No niin, no nyt mä jo tuhlasin sen, mutta missä se on? MS, no niin, täällä näkyy, että pitää käydä tuommoinen palkka ryöstämässä ja maitoja, ja sitten pankki saa vielä vököyttämässä se palkka vielä rahaksi. Ja sitten, no niin, nyt mennään ensin ainakin tänne naapuri Erki tänne hienolle kasinolle. Täällä onkin tämmösiä vehkejä. Tämmönen ihme Kevlar-sonssi täällä näin. Ja oho, naapuri Markulla se olikin bensiinit täällä ikkunaa ensinnäkin hajaotetta ja oho, ei tainnut naapuri Markku tykätä, kun minä tulin vierailuun. Oho, ja se on tuo naapuri Irma, se on täällä. Naapuri Irma, se on siellä nyt. No, mennään naapuri Irmaa kahtumaan tätä. Aha, ne menikin ulos naapuri Markku ja Irma. Minäpä voin sitten käydäkin täällä. Käyvä vähän loro ottamassa täällä näitten vessassa, kun minulla ei itellä ole vessa näköjään ollenkaan muuta kuin tuolla kaljavönkelissä sisällä, mutta oho, nyt vähän menne. No hyvä, että peili sentään tietää, että mitkä asiat pitää sensuroida, mutta oho, nyt meni suuhunkin pikkusena. Ehkä ei kannata sitten loro ottaa enää, kun ei tästä oikein. En oikein osaa näköjään. No niin, sinne meni ikkunakin. Kyllä sitä saa naapurissa tehdä mitä haluaa, kunhan naapurit ei vaan näe. No niin, ja sitten ihan varmuuden vuoksi tyytetään sitten vaikka koko taloa palaamaan tätä. Vessa varsinkin, että eihän ne saa tajuta, että minä olen täällä käynyt jotain sotkemassa. Oho, siellä on joku koira pureiskeli. Onko se minun koira vai kenen? No niin, ja nyt ei kun vaan sinne, no niin. Nyt siinä on sitten talo tuleessa. Otetaanpa vähän lapiota, että joku lähetäpä tänne. Mitäs täällä on? Täällä on roskapönttö. Onko tämä hyvä roskapönttö? Tämä ei ole hyvä roskapönttö sitten. Tuolla on, taitaa olla hyvä roskapönttö, niin sillä minä teen tempu sitten. No niin, tässä se onkin se Seppola eki. Mitäs täällä on? Täällä on jonkun ihme vekoottimet. Mikä? Aha, naapuri Erkki ei näköjään tykännyt siitä, että minä käyn sitä talon sisällä käymässä. No, ei siinä sitten paljon muuta voinut kuin ottaa sitä sitten. Vehkeet poikki, kun eihän sitä. Oho, naapuri Erkki onkin vähän. Mä taitan olla terroristi oikeasti, tämmönen salainen. Ja lisää bensiiniä ihan sitä varten, että jos voi hädässä taloa sytyttää palaamaan, mutta mä kyllä aika ihme, talo täällä ei oo mitään muuta kuin sänky ja sitten tietokone ja sitten tuommoinen tiekyltti tuolla noin. Oho, siltä lähti pää pois. Kuka sitä on? Oho, täällä on poliisi tätille käynyt. Kuka täällä on? No niin, nyt se minun koira tappoi täällä kaikki, no niin miten se nyt näin on käynyt. No siinä nyt kävi sitten näin, mutta oho, siellä se poliisi sitä vettä, mutta no niin, siinä se on se naapuri Seppokin sen. Ja näköjään koira luuli, että naapuri Seppo on joku vaarallinen mies, mutta onhan se vähän niin hyvähän se on. No sekki, no niin, ahaa, tää naapuri Irmeli. Hiljaa,
Naapuri Irma lähtee, eikä Irmeli siis lähtenyt ulos tätä. Täältä löys lääkkeitä, mutta no niin, aha, tämä täälläkin on huumebisneksi ja saa tehdä. Ja rahaa, sitten päästään ostamaan kissoja ja vaikka mitään mukavaa. No niin, siellä mennään, anas joku ovi auki ikkunaa. Ikkunasta läpi kannattaa aina mennä, jos on niinku vähän liian iso ihminen, niin silloin mahtuu hyvin, mutta tää onkin tää postal tuteisään. Tää on tämmönen ihme taikamies, että tää osaa lentää näillä roskapöntöillä tälle jännästi, niin päästään tänne taloon katolle. Ja täälläkin näillä on jotkut huumekätköt täällä taloon katolla. Ja käymäpä täällä toisen talon katolla käymässä sitten tämän roskiksen kanssa. Ja potkastanpa se nyt oikeeseen kohdalle. Pitää saa oikein päin ensin, vai pitääkö edes? No pitää se ainakin saa pysymään paikalla. Ei tarvi olla oikein päinkään. Mutta nyt tässä on tämä katto eessä vähän. Mennäpä tänne sivuille. No eipä mennäkään, ei sielläkään ole mitään mistä pääsin, mutta tästä näin, ei. No sitten me mennään ihan vaan niinku. No, elääpä nyt. No niin, no se. No mennään sitten. Täällä on tällä naapuri Ismolla, täällä on koira. Täällä on hyvin väkivaltainen, mutta jos me mennään oikein salaisesti tänne, ei potkita ovea, vaan mennään vaan kiltisti sisälle, niin ehkä se ei huomaa. No, sinä. No niin, naapuri Ismo, sinä et lähde minnekään. No niin, jos kukka nyt enää. Niin Ismo se vaan. Ismo se on niinku. No voi Seppo, siinä se on se Ismon koira. No nää on vaan nukutusnuolia tässä pyssyssä nyt sisällä. Tää ei mitään. Tää Ismokin on sanonut, että se saa välillä tämmösiä kohtauksia, niin silloin sitä kannattaa vaan olla nukutusnuolilla ampua. Oho, no niin, nyt saadaan kohtaus kohta, kun ollaan vähän liikaa savuuteltu. No nyt se kyllä on semmonen homma, että kun tää on saanut liian paljon näitä kohtauksia, niin minun pitää tehdä tänne leikkaus ensiksi tämmöstä nukutusainetta tänne. I feel like shit. Noin. Sitten leikataan tästä. Mikä me leikataan? Aivoithan se kannattaisi leikata. Ei nyt ole oikein Seppo oikealla paikalla. Ei, tämä ei ehkä onnistu näin. Oho, nyt lähti sinä käsiikin irti, mutta se puola olikin jo vähän Parkinsonin tautia, niin ei se tota kättä tarvii, mutta niin siinä se pää on nyt. Sitten kun se herroja siitä, niin se voi itse sen laittaa takaisin päähän. Täällä on Ismon toni sit tätä. No niin, ja siellä on semmonen vögelia. No niin, siinä on ikkuna, hieno vökeeli. Mikäs tämä on? No niin, tämä ei toimi tämä. Tässä käydään vaan naapureita katsomassa. Ahaa, ja täällä on ihan tiilerimies. Aivokasvaimia tai retardiksi voi tulla. No niin, kivi on siinä ovessa, tää ei sua kiinni. Täällä on joku huumekelleri. Mutta täällä tää Erkkilä Markku, se. Oho, poliisi setä tullut tänne. No niin, mitä se poliisi setä tätä? Ne menee sitä jonno. Ahaa, vai että poliisi setäkinkö tätä on ostamassa sitten näitä terveellisiä piippuja. No niin, sehän sitä maksun oikein kiltisti. Kiltisti piipusta maksun siinä niin. Ja no niin, mitä se poliisi tekee tätä? Ahaa, täällä on eri tyyppisiäkin näitä, no niin. Ahaa, poliisi, se tää se vaan osti sitten siitä. Kyllä tämä on vähän jännä poliisi. Minä ei kyllä ollut sitä suututtaa, kun sitten se soittaa kaikille Markkuille sitä, että. Mutta minä otan kuitenkin nämä rahaa tästä. Oho. No niin, nyt taas poliisi se tää vähän. Oi, että nyt
läski Markku sitä. Piti poistaa, nyt se saa välillä noita raivokohtauksia. No niin, mennäpäs näinne mitä täällä. Kuka se tämä on? Ahaa, täällä on joku orja. Orja selvästi oli tuo, vaikka sillä olikin pyssy annettu. Niin. No niin, no mitäs täällä on? Täällä on viemeri. Oho, kukaas tänne tulle? No niin, ai niin, täällä on minulla vielä pollisti. Ei minä mene vaan tänne kylpemään sitten kiltisti. On kyllä jännä, kun täällä on kirjahylly viemärissä. Niin. No niin, nyt kyllä joku tulle. Murha Markku. Se pitää kyllä olla hyvin varovainen, että ei. No niin, täällä vaan sitten ootellaan tässä näin nurkassa. No niin, kohta sieltä tulee joku. Tai ei tulekaan, ei tullu. No niin, nyt ne aiheet ei tunne minua sitten yhtä. Oho. Oho, se on vähän surullinen kyllä nyt. No. Entäs nyt? No ei näytä kovin iloisi. Oho! No niin, minähän mennäsin itse teossa jää kiinni. Täällä poliisi setä ja täti täällä kävelee ympäri. Jos mä nyt ihan tällä oli tuo piippu. No niin, nyt on 5 piippua. Mennäpä tänne kellariin käymään. Ei kun tää ei ollutkaan. Täällä oli autotalli ja täällä on toinen vessa. Tää auto ei kyllä toimi yhtä. No sitten mennään. Innekästä se pitäis mennäkään. No, ehkä sitä pitäis mennä sitten vaikka maitoa ostamaan. Mennään täältä kautta. Eikös tätä kautta voi mennä? Ei voi mennä tätä kautta maitoa ostamaan. Pitää mennä tätä kautta. Mutta käyväpä nyt vielä täällä kuitenkin. Täällä on. Eiku hetkinen, eikö minä täällä jo käynyt kävihän minä? Sitten mennään tänne näin. Nää maitoa ostamaan. Tää on tämä yksi tää. Ei oo vielä ruumista sieltä siivottu. Tää kyllä kun täällä on vähän liikkaakin näitä ruumita. Mun pitäis löytää vaan se. Tarvii se roskapöntö tätä vielä. Tää päästä kaupan katolle, kun se on vähän vaarallista mennä sille suoraan oveista. Siinä voi käydä vaikka mitenkä siinä, jos semmosia rupee tekemättä. Ei kannata mennä suoraan ovesta ikinä. Missä se oli? Se jossain täällä oli vai oliko se vaan täällä pihalla sitten se roskapönttö. Noho. No ei ollut täällä, mutta täällä olikin koiraruokka. Minäpä maista vähän. No se ei ollut hyvä. Oho, täällä on jo. Oho, no niin. Naapuri Erkin veli se täällä. Eiku hotua, oliko se Ismo? Nää on niin samannäköisiä, että meni ne sekaan ihan kaikki. No niin, siellä on joku ihme mainospökeli. Niin on Seppo, se tää. No niin, siellä on joku ihan turha paikka, no niin. Täällä ei oo kyllä vielä se kauppa, se on tuolla vielä kauempana, mutta nyt mennään kyllä. Mikä mies esiin? No niin, tuommoinen ihan ahaseva aivasti. No niin, niin. Mitäs täällä on? Tänne ei voi mennä, ei sitten millään. Erkkilän Peteen kirja on siellä mainokseen sanonut. Niin. Täällä on taas läskejä ja bisnesmiehiä. Mennäpä tänne kiinalaisten seppojen pökeeli. Vaikka minkälaisia. No niin, kaikki ihan mysteerilautanen siellä ja vaikka. Ei, no siellä on kyllä ylempänä jotta ihan muuta. Sitten on vaikka minkälaisia. On kyllä ihan ihme. Mikä sitä sanoo? Ahaa, siellä on karaoke yläkerrassa. No mennäpä sitten. Näemme kyllä ensiksi tänne näin. Oho, no täällä on kyllä sattunut jollakin pikku vahinko. No, ehkä se on joku sokkeva ollut, niin ei oo tiennyt ihan, että minnekään pitää mennä, no niin. No, sinä käskit mennä ulos, minä menin ulos, ja sitten sinä rupet vaan ampumaan. Voi, että nyt äkkiä piilo. Onko mulla vielä
On, siinä on piippu. This can't be good for me, but I feel great. No niin, tätä. Tätä pyssy näin. Aha, ne tappelee kesken sieltä. Jääpä tähän piiloon. Joo, minä oon vaan täällä kiltisti. Aha, ja täällä on näitte ruokaöljyt näköjään. Joo, kyllä ne kohta rauhoittu. No kyllä tässä nyt kuitenkin sen verran hurjia olla, että... Joo, ei ollakaan kyllä ihan niin hurjia sittenkään. That's the one. No niin, nyt sinä kävi sitten tälle, mutta nyt mennään vaan tänne katolle. Tai ei nyt ihan katolle, mutta tänne kuitenkin tänne. Niin siinä on pyssy. Ja mitäs tässä näkyy ihan niinku olisi savu tullut lattia läpi. No ei nyt kummiskaan ihan niin. Ja täällä on, täällä oli jotain hyvin jännä. Täällä on rahaa oli ja tuommoinen hieno ja ikkunasta läpi vaan. Oho, se jääkin seinä kiinni sitten, no niin. Oho, mikäs täällä oli, täällä olikin. No niin, täällä on pikku pyssy, no niin. Ja pullot hajotetaan kostoksi siitä, että heti ruvetaan ampumaan pyssyllä, kun vähän keittiössä kävi kahtomassa vai, että miten ne tekee luokka siellä. No niin, käydään täällä vielä yhdessä paikassa ja sitten mennäänkin sitten tuolle. Vaikka no tuo on vähän tylsä paikka, mennä sinne joskus 1000 vuoden päästä. Sitten mennään kyllä tänne näin. Ekiilän pari, täällä on näitä geimiehiä ja tupakkajonneja ja kaikkia ihan ihmisiä. Ei mitään järkeä ole tuommosia. Täältä otetaan sitten, no ei otetakaan. Mutta mennään tänne. Tänne kuitenkin, täällä on tämmönen hyvä... Oho, siinä ei ollutkaan lasi ja mä muistelin, että siinä olisi ollut, mutta ei ollutkaan. Mitäs täällä on? Täällä on maalia. Oho, tästä on ikkuna ja täällä on joku salainen kidutuskammio, no niin. No mennään sitten sinne kauppaan hakemaan sitä maitoa kuitenkin. Kyllä se on järkevää tehdä aina silleen, että käy vaan pelkkää maitoa hakemassa. Ei sitä kaupasta muuta tarvitakaan. Nyt on tämä video jo 17 minuuttia kestänyt, jos tämä edes on kuvannut tätä. Kyllä se on kun lakiittaa, niin tietää tätä kuvaa. No niin, täällä on kauppa, mutta... Aha, tässä on tämmösiä. Oho, no niin, nyt poliisi ei tykännyt, kun minä vähän... En minä kyllä minnekään vankillakaan on menossa. No niin, tänne vaan piiloon. Ei kukaan tajua mitään, tai sitten... Ruvetaanko vuori kiipeilemään, no siitäkään ei tule mitään. Sitten mennään vaan tänne nurkkaan piiloon. No, ei tässä mikään kiire oo. Täällä vaan pysytä ja vykyytellä. Mitäs tuolla näkyy? Siellä on. Siellä ei oo mitään. Ei, no niin, sieltä se poliisi täti sitten huomas. Ei jos pitänyt ihan heti lähteä, mutta nyt se ei löyä mua kummiskaan täältä. Ei kun löytää, vai löytääkö? Löyttää, se pitää ampua. Oishan tuo voinut lahjokin, mutta... Ei nyt tällä kertaa ihan sillä lailla. No niin, siellä on jotain seppoja ja siellä on poliisi setää. No nyt jos pysytään ihan vaan niinku... Täällä piilossa näin ja... Siinä on kaktus, sen pois vaikka syyllä. No niin, No Pate tekee nyt silleen, että... tähän tämmönen katkaisu kalja ja...
sitten, kun tuo poliisi on lähtenyt, niin jatkuu. No niin, ja nyt taas sitten tästä... Nyt lähti poliisit mehtään. Nyt mennäänkin... Mennäänkin sitten tänne sisälle. Tai oikeastaan, no ihan sama, mennään vaan ihan kunnolla, ei temppulla. God, what's that awful stench? Joo, ja täällä haisee täällä... Vökelikaupassa. Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, I wanna know. Siinä onkin sitten suolakurkkuja ja mitäs täällä on. Huono majonees ja... Mitäs täällä sitten? 666, joo. Niin. Täällä on sitten öljyä ja täällä on jotain karamelleja. I knew that stuff wasn't good for me. Baby's ass, ahaa, semmoista. Mitäs täällä on? Koiraripulia. Täällä on sitten... Täällä on... Liho ihan oikeena. I don't feel so siellä good. Siellä on se maito. Joo, ja nyt sydän räjähtää kohta. Niin siinä voi käydä joskus. Tässä tuolla ei mitään, no niin. No, siinä kävi sitten jo. No niin. Tässä täällä on sitten. Oho, tässä nyt kävi. Kävi jonkinlainen kohtaus tätä maailmanräjähtä. Oho. Oi, että nyt pitää kyllä äkkiä karata tätä kaupasta, kun lakiittaa niin hurjana. Oho. Mitenkäs sinä näin kävi? Joo, takava hetki. No niin, siinä se oli äsken. Äsken vähän poliisi se sätkin suuttu tossa. Kun äsken tuli vähän omituinen lakiittaminen tässä, niin... Siinä vähän poliisi se tätkin suuttu, mutta niin se piti se maitohakkeen ja minulla on tää sekuntikello, ja tästä tulee aika pitkä video. Ainakin joidenkin pienten jonnejen mielestä, että jotain 25 minuuttia eikö. Mutta sieltä se maito otettiin, noin ja... Nyt se pitäis ehkä maksakin. Joo, se on... 5 euroa dollaria maksaa, mutta... En mä kuiteskaan sitä... Oho, no niin, mitäs nytte? Mikä sieltä mitä tulle? Kuusille. Mitä nämä on jotain... No niin, jotain islamista ja tätä... Vaan minulla on se haulikko. Ei oo enää. Mä sain sen poliisilta vissiin, kun... Äsken... No, nyt on tää ninja oli. No niin. Tää nyt on sitten tämä tästä näin. No niin. Tänne pyssyjä tässä on otettu. No niin. No niin, tässä on jotain ihme viinaa ja täältä otetaan vähän lääkitystä näin. Kraata sitten ikkunasta. Tännekin minä voisin mennä, mutta täällä on vähän vaarallista, niin ehkä mä en sinne mene kuiteskaan. Siellä on jotain zombikoiria ja semmoista. Oho. No niin, tästä näin. Mitäs täällä on? Tuon kräkki. Kerma. No niin, ja sitten. Onko mulla... Oi että, no sieltä ne islamistit tulee. Tässä paljon muuta voi tehdä. Kytteleitä ei saa hakata, mutta tässä tilanteessa se on pakollista. No niin, siinä ne on. Ja joku on näköjään lorottanut siellä, olinko se minä vai kuka, mutta... No niin, täällä. Tästä on sitten. No ei oo muuta. No niin, siinä on ruokaa. Ja sitten täällä on... Nyt on pistolissa paljon ja tässä on sitten...
täysin haijomatonta kaljaa. Mitäs täältä löytyy? Ei löydy mitään. Mutta täältä löytyy vaikka mitään. No, no sieltä ei löytyy käytöä, mutta siis täältä. No täältäkin löytyy näköjään tietokone. Old Man Morrause siellä. Vykelövi. Mitäs täältä löytyy? No niin, täällähän se on se hieno. Are you storing cadavers in here? Someone light a match. Wait, bad idea. No niin, ai niin. Ei oo, voi seppo, sieltä ne tulee. Oho, siitä meni koko pää sitten, no. No se on terveellistä välillä. Definitely need more. No niin, sinne meni siltäkin pää. Mitäs täältä löytyy? No niin, täällähän ne on niin ne rahat ja kaikki ja... No, ovi auki. Onko mulla... No niin, ottihan se sen. Mä luulin jo, että on täydet panokset, mutta eihän se ole millään mahdollista. No niin, ja täällä on sitten jotain kanesoja. No niin, onko se tämä koko ovi ovi kyytetty? No niin. Oho, täältä vielä yksi löyty. No niin. Kans sitä nyt voisi hypätä ikkunasta alas sitten. No ja tästä saa vielä tämmösiä. No niin, tuo vähän sattu sitten, mutta... No niin, ja nyt se on jo jotain 27 minuuttia kestänyt, että ensi kerralla jatketaan ja mennäkin sitten rahaa hankkimaan.